pitkästä aikaa pääsee testaamaan kotimaista peliä ja vieläpä ihan kohtuullista sellaista. Kyseessä on nimittäin Detoniumin palikkaräjäyttely nimeltä Drop Mania, jossa on koukkua niin idean kuin markkinoinnin osalta. Peliä et löydäkään nimittäin kaupojen hyllyltä, vaan jäätelöautoista. Täysin poikkeuksellisen myyntistrategian takana on Suomen kotijäätelö Oy, joka on painanut peliä huimat 50 000 kappaletta ja myy sitä kanta-asiakkailleen naurettavan 15 markan hinnan. Tällaisesta maksusta peli saisi olla melkein millainen tahansa, mutta Drop Mania on kaikkea muuta kuin halvassa kuvia. Idealtaan peli lainaa silti vahvasti Tetristä, mutta muutamalla koukulla. Yksin pelissä juonen kuljetus on seuraavanlainen. Ylhäältä tipahtelee erivärisiä palikoita, joita pelaaja tiputtelee alhaalla odottelevaan kuiluun. Silloin tällöin värit sopivat yhteen ja muodostavat isompia lootan kokonaisuuksia kuilun pohjalta. Aika ajoin yläriviin ilmestyy niin sanottuja räjähdysnappuloita, jotka räjäyttävät samanväriset palikat hiljattomalla metelillä. Mitä enemmän kerralla jysähtää, sen parempia, sitä enemmän pisteitä. Tasot vaihtuvat, kun tietty pistemäärä on saatu kasaan. Kaksin peli on kumminkin rukkeinien juttu, ja siinä pelin idea saa enemmän tulta purjeisiin. Kumpikin pelaajista valitsee itselleen vaikeustason, jonka jälkeen kenttä jaetaan kahtia ja peli alkaa. Peli-idea säilyy osapuilleen samanlaisena, eli palikoita räjäytellään edelleen kiukulla, mutta tällä kertaa jysähtäneet palikat siirtyvätkin vastustajan kiusaksi mustaksi pilveksi ruudun yläreunaan. Vastustajalla on yksi vuoro aikaa keksiä vastahyökkäys, tai muuten koko loota tiputetaan omien päälle. Kaksin peli päättyy jommankumman ruudun täyttyessä niin, että peli voi enää jatkaa. Tämä yksinkertainen kivusanteko-oivallus tekee Drop Manian kaksin pelistä aika vauhdikkaan ja hauskan kokemuksen. Graafat muistuttavat tosin vuosien takaisia kolikkopelejä demomaisilla mausteilla, mutta räjähdysefektit ja musiikit ovat ihan hyvää jälkeä ja kielivät ammattitaidosta niin koodaus- kuin sävellyspuolella. Biisejä voi kuunnella myös tavallisella CD-soittimella, joka lisää entisestään sijoituksen käyttöskaalaa. Detonium on tehnyt hyvää jälkeä myöskin pelattavuuden puolesta, eikä kyseessä ole mikään buginen ilmaispeli, joka netistä yleensä löytyy. On tietenkin sanomattakin selvää, että pelin yksinkertaisuudesta johtuen sitä ei täysin hintaisena kannata edes yrittää myydä, mutta 15 markan sijoituksena hintalaatuisuus on erinomainen. Peli on suoraan sanoen niin edullinen, että jopa piratismi jää hinnaltaan kakkoon. Hinnoittelun vuoksi en silti voi arvostella peliä aivan normaalilla mittapuulla, ja niinpä annan sille arvosanan hyvä.